Okei, me saatiin siitä palkinto, että me voitettiin toi, mutta kuka, mikä meidät sinne nyt vetäs? Ja mihin meitä nyt viedä? Kohta alienit läpi meidän keho. Tunkeutuu ties mihkä. James. No mitä? Kerro pois. James. Mitä? Siinä yhdessä kuvassa oli vähän niin kuin, että oltais viety sairaala pelissä. Itse asiassa Homecomingissakin taisi olla se, että vietiin sairaalapelissä. Mä siis testasin sitä tässä pari päivää sitten, niin siinäkin vietiin sairaalapelillä johonkin. Tää nyt vähän vaikuttaa samalta, ainoa vaan, että me ei olekaan sairaalapelissä. Me ollaan... Me ollaan... Tyrmässä. Kö? Mistä me tänne tultiin? Vielä päästään pois sieltä. Siinä olisi taas joku kirje meille. Ihana. Okei, kuolomme 1141. Huoneen numero ei ole tiedossa. Hyperfokus. Se voi olla korjattavissa. Stop at nothing. Täällä mitään muuta. No turning back now. Whatever that means. Otetaan liin kerran. Yllättävän vähällä elämänottamisellakin selvittiin toi possi kyllä. Lisää elämää. Yeah. Sitten mennään tohon pyörätuoliin. Ja rullaillaan sillä tää peli loppuun asti. Näin kun tää oli just tää, mistä tultiin. Katsotaas, meillä on mappi. Hospital. Day room. Me ei oltu näihin päästy. Exam room. Hetkinen, miksi tää on kokonaan niinku pyyhit kaikki entiset merkinnät tästä? Niinku, what the hell, mä? Otetaan todellakin tallennus tähän niinku saman tien. Okei, tää on nyt kyllä muuttunut taas. Tää on tapahtunut jotain radikaalia. Mä en tiedä, en mä vielä halu mennä pois ainakaan täältä. Mä tutkin. Oho. Okei. Mikäs ihmeen reikä siihenkin on tullut. Miljö on vähän muuttunut. Okei, me ei siis päästä mihinkään muualle kuin siihen hissiin nyt. Then let's do that. Mutta mihin kerrokseen mä haluan mennä, niin se on hyvä kysymys. Tuolla on joku no items. Ai siis mun puuttuu hissin nappula. Okei. Olisiko eri siipi? Niin tää on ykköskerros, mutta me ei olla oltu tossa kohtaa kai. Mutta tää on siis oikeesti, tää on taas heittänyt hädänpyllyyn tää. Tää on niinku yhtäkkiä pilattu what? Tässä oli kas digitaalikoodiovi. Jos muistan oikein. Oho, mitäs täällä keitellä? Mitäs, älä nyt sano, että sieltä tulee mitä. Okei, nyt radio suhisee. Nyt on joku. Mut en tiedä missä on. Hetkinen. Siinä on. Oi, sillä on puukko. Kiva. Oi, saakeli nyt. Oi. Apua.
Ei oo kiva. Ei oo kiva tuommoinen puukottelu, niin. 134 kutia. Hyvin on kyllä säilynyt nää, että niin sen puoleen. Jos sulla on nyt päin olla puukkoja, niin mä rupeen todellakin ampuun niitä, koska ihan niin kuin lähtisin niitä vastaan taistelee lyömäaseella. Jos ei mulla itsellä tule tyyliin moottorisaha tai jotain. Vitsikuskin moottorisaha. Se olisi poika. Kuin Resident Evil 7 konsana. Meniks tuo äsken joku? Kyllä se menee. Aijaa! Jes! Pääsi yllättäen sen, niin sen sai näköjään tippuu tollain nopeesti. Ai että, toi oli tyydyttävä. Se ei osannut yhtään arvata. Okei, päästäis ylöskin päin. Se on kiinni. Katotaas nyt. Eli toi on kiinni. Me ollaan vähän niinku käyty. Tuntuu, että me ei välttämättä päästä tänne alemmas nytten. Muut paikat me on tutkittu. Ehkä meidän on mentävä noita portaita pitkin. Mä en nyt keksi mitään muutakaan. Alaspäin ei päästä, ylöspäin on mentävä. En vaikuttaako tää edes tutulta nyt mitenkään. Tää on kyllä jotenkin ihan muuttunut. Eikö täällä ole nyt se ovi, mistä me kurkattiin sitä Lauraa silloin yhdessä kohtaa? Tähän huoneeseen, tai tuohon seinään on tullut reikä. Oi kuinka me tanssimme. Jotain runoa tää nyt on. Suomentakaa itte, lukekaa itte. And then silence. Onks täällä vielä jotain? En tiedä mitä iloa tosta meille oli. Ja tässä on nyt... Ollaanko me siinä X-ray-ruumissa nyt yhtäkkiä? Tähän pomppii nyt ihan miten sattuu. Nyt kun en... Etä se vaan herää eloa. Voinko ottaa sun refleksit? Voin on pakko yrittää, kuuluu semmosia inhottavia ääniä täältä. Instrumental force. Okei, mä tiesin täysin mitä mä teen. No items. Selvä. Voinko mä tehdä jotain muuta? No items. Siinä ei kai sitten voi tehdä mitään muuta. Ai siitäkin menee tuonne ketju. Tää on vähän pistää päkkiin, mutta siihen pitää varmaan silmä nyt mennä jostain hankkimaan. Antakaa silmä tänne. Silmä tänne niinku olisi jo. Nyt on joku jossain taas. Pystynkö hiipimään? Ei välttämättä tiedä musta. No helvet. Ei ihan onnistunut. Niinku mä toivoin. Ai. Mene siitä. Mitä? Monta? Se tippu. Se varmaan tippu se toinenkin sieltä. Pistetään steroideja vähän. Luulen, että se on ehkä hyvä käyttää tuo steroidi tohon kohtaan. Mun tuleva sen verran mennyt elämään. Jaha. Hei. Tulepa tänne sieltä. Oi! Saakeli, soi! Noi. Vähän tippu. Tää on kyllä nyt niin muuttunut miljöö, että mä en kyllä tunnista nyt tätä samaks mestas ollenkaan.
Ei toi seinä varmaan rikki me. Mihin päin nytte? Hoi saakeli soiko. Musta tuntuu, että mä sanon aina saakeli soiko. Ja ihan Seppo Taalasmaan. Tää menee varmaan ajalle. Mennään sinne sitten. Ja nyt rupeaa taas tuntuu siltä, että joitakin alueita ei ole tutkinut. Niin se silmä. Se meidän pitäisi löytää. Tuossa taas alaspäin. Katsotaas, miltä sitä nyt näyttäisi, että ollaanko me tutkittu. Toi D3 on tuolla kyllä ehkä vähän selvittämättä. Että pääseekö sinne. Katsotaan eikä kaduta. Eli siis mistä? Ja kun me ollaan nyt siinä D3:ssa. Joo, ei, tää on katsottu. Eli voidaan mennä sinne alas. Siitä sitten vaan. Näin mä ainakin tulkitsisi. No, ei vaan. Mä kattoon niinku ympärille, niin en oikein... Ei oikein kunnolla pystynyt vilkuilla, että mitä tapahtuu. Ai saakeli, se tuli sieltä vikkelästi. Mihin menit? Tulepa tänne sieltä. Okei, se kuolee. Sen verran oppinut, että jos noin menee selälleen, niin kannattaa perääntyä. Sitten ne räjähtää. Sinne, mä huomasin, että siellä oli vielä joku, mutta tota... Katsotaan, onnistunko mä tässä. Jos mä juoksen. Ei se onnistu. Okei, tää kyllä jumittaa nyt jotain. Tää ei osaa. Okei, nyt se osaa. Oh. Okei, kunnon tunnelmamusiikki, tämmönen rumpumusiikki vai? Vähän soitua taustalla. Hetkonen, mä näin sut. I saw you, motherfucker. No tää jumittaa taas täällä. Yes, saipa otettua. Ja tarvinnut taistella sen kanssa sen enempää. Hetkonen! Etpä nousekaan sieltä. Pysyt siellä maassa. No, no niin. Saa. Oh, noin. Onks täällä jotain? Siellä on jotakin. Tänne vaan. Kaikki heltit mitä saadaan, niin todellakin otetaan. Nyt ei taas mitään hajua. Mä meen taas niin lujaa tässä, että ei perässä pysy. En tiedä, oliko tämä virhe. Mikä tämä on? What? Mihin me tota käytetään? Jokin lobotomiaa vai? Hetkö, tultiks me sinne, missä se... Missä se oli se nukke nyt? En mä tiedä enää mistään mitä. Tässä me jo oltiin. Kokeillaan mennä sitten vaikka tonne päin. Mappiahan ei tietenkään kannata aukasta. Hetkonen, se oli muuten varmaan tää. Ei, kun täältä mä kai tultiin. Ihan vakuuttavaa settiä vedetään nyt, että... Se on varmaan... Mikä... Ai jaha! Sori, mä en niinku yhtään... Mä en oo tajuta, että sä edes oot täällä. Sä oot niin mitätön ja... Sua häpeä sun... Vanhemmakki. Noin. Puhutaan niille ilkeitä, niin ehkä ne ei halua enää tulla mun kimppuun. Ja nyt kuuluu
Nyt kuuluu omituisia ääni. Aha, missä säkin sinä? Pysyt vaan siellä vessassa. Ei tarvi tulla ulos sieltä, ei. Mene sinne takaisin. Tarpeet jäi kesken. Sä et ole ollenkaan valmis vielä, niin nyt oli ihan ninjasetti. Vitsi mitkä väistöt. Tosta voi kertoa ylpeänä kelle tahansa. Okei, sä jumittaa siinä taas. Noi. Mikä tässä oli? Oliko tässä äsken joku ovi? Toi. Yeah. Ja olemme tässä, joka tarkoittaa sitä, että menemme johonkin, en tiedä mihinkä. Tuossa noi tikkaat, mutta onko se nyt sinne yläkertaan sitten taas? Mä tiedän, haluanko mä sinne mennä. Mikä meidän juttu niin kuin tässä nyt on? En mä tiedä, mä käyn nyt ympäri. Ja koitan katsoa, missä on. Hetkonen. Tääkin on tässä vielä. Tai mä tiedä selviääks, koska en mä tiedä, haluuks mä mennä ylös. Tuskin se juttu on nyt mennä ylös. Mihin mä en mentäisi? Tonne ei pääse. Kyllä tää nyt vähän hankalalta näyttää just tällä hetkellä. Ehkä mä lähden vaan summamutikossa etsimään, mihin päin pitää mennä. Pitikin tulla varmaan tänne näin takaisin, jos me nyt pystytään tekemään tälle jotain. Ja saimme sieltä avaimen, joka se käy jonnekin. Musta tuntuu, että kohta tulee vihu. Nyt mä en oo ihan varma mihin tää avain käy. Kävisikö se tänne alas? Tuolla on toi yksi ovi, joten varmaan mennään takaisin alas. Musta tuntuu, että me kohdataan nyt kyllä joku täällä. Toki näyttäisi ihan semmoselta aukolta, missä vois päästä, mutta ehkä me ei päästä siitä. Tuolla jo katsottiin. Okei, me päästiin. What? Mä päästin tosta alas. Mä luulen, että me tiputaan. Okei, tää ei nyt kuulosta hyvältä. Meniks noin niinkin, ettei me päästä? Kyllä me päästäis takaisin. Mikä tää? Lisää puzzleja. Sitähän tässä on kaivattu ja jumalauta kaksi puzzleja. Oi kun ihana. Pistäpä sinne kuule vaikka se. No sehän kävi siihen. Okei. Sitten mulla on mitään hajuu. Nelinumeroinen. Ties kuinka monta numeroa tähänkin tarvii. Se on tosta noin. Okei, nelinumeroinen näköjään sekin. Shit. Tallennus. Otetaan tallennus. Todellakin otetaan äkkiä. Äkkiä sitten kans. Halu palata mihinkään kilometrin päähän. Kun mä meinasin ylös, että mä voisin mennä sinne kellarikerrokseenkin. Mä en tiedä, kierräks mä vaan kehää. Vähän ehkä tuntuu siltä. Tänne ei pääse. Ja se juttu, mistä tuolla ollaan chatissa puhuttu, striimissä, on nyt ilmeisesti liittyen tähän, että kun tähän on nyt jotenkin aivan täysin muokkaantunut. Ja mä pohdin tossa, että onko se joku painajaismaailma juttu, niin mä en oo ihan varma, tarkoitettiinko sitä sillä, että kun mä en jotain meinaa muistaa sieltä yleensä toisesta Silent Hill-pelistä. Okei, sä oot siellä, mutta sä et pääse tänne. Tää skenaario nyt vähän näyttää semmoselta painajaismaiselta.
Nope. Äläpä suut. Hei. Nyt otetaan ihan rauhassa sen puukon kanssa. Eiks niin? Ai saakeli, soiko? Okei. Mä luulin, että sä jäädyit. Pitäisköhän ottaa ihan steroideja? Mikä siinä oli? Oliks tässä, oli tässä jotain, joo. Oh, linkeroo. Kuuluks joku faksikoneen ääni hetken aika? Kunno heijarilla. Pysyt siellä maassa. Olisi kyllä mielenkiintoista löytää se huone, missä se marjaa. Lipahda. No herran jumala, kun voi kestää osuma. Noin. Vitsi mitkä äänet taas. Chatissa sanottiin muuten noista äänistä kanssa, että oli aika lujalla vieläkin. Noi kaikki hakkausäänet ja näin. Toivottavasti edes vähän alto laskettiin pikkasen ääniä siitä alaspäin, mutta kyllä aika lujalta kuulostaa vielä omaan korvaan. Ei viittisi ihan minimiinkään laittaa. Tässä vähän on näitten äänien kanssa kyllä ongelma. Hetkinen, onks tossa joku? No mikä juttu tää nyt? Täällä on tämmösiä ihmetirkistelyreikiä joka puolella. Toi hämää nyt toi ääni. Mistä se kuuluu? Joku mä täälläkin? Oon mä täälläkin jo ollut. Otas vähän mappia nyt, ettei juosta koko ajan samoja kohtia. Hei, nyt muuten ollaan tässä. Mä ollaan tuolla pyöritty aiemmin. Director's Office. Mitä meidän nyt pitää? Seined boxi. Siis katsoinko mä tän nyt jo? Mä oon aivan kujalla tällä hetkellä. Joo. Siis tän mä katsoin, mutta sinne me ei nyt päästä. Täällä kuuluu ääniä. Mutta... tää ei nyt niinku aukene mulle. Siinä taas sitten oo mitä. Ja täällä kai kuuluu vielä enemmän ääniä. Onko täällä joku, mistä pääsee ryömimään pois ikkunasta? Homma ei nyt etene mihkään suuntaan. Onks täällä joku puhelin? Ei kai sentä. En oo kyllä varma. Sinne ei olla menossa, koska ei päästä. Hetkinen, tää kaivoo aseen esiin. Onks tässä joku? Tosta pääsis johki. Sanoo, että tarvitaan joku itemi. Niinku tuolla olis jotain, mutta mä en jotenkin pääse nyt sinne. Syystä taikka toisesta. Tässä on tää boksi. Ei noota meitä. Mitä se on? Se on vaan tallennuspiste. Jestas sentään. Hetkinen. Tällä pääsis taas johki, mutta ja halus mä mennä mihinkään sinne. Katsotaas, oliks tässä vielä jotain. Tänne menee nää kahaleet. Onks mä ollut täällä jo? Vähän näyttää samalta kuin missä olisin ollutkin. Sinne ei päästä, joten musta tuntuu, että meidän pitää nyt lähteä sitten kaiketin sillä hissillä. Mutta pitääkö sillä hissillä tuoda kakkoskerroksesta joku kärry? Kärry tänne sitten, että me päästään siitä yhdestä kohtaa. En nyt en tiedä. No,
kokeilla. Meniks tää mihinkä? Eiku hetkinen, onks mä kakkoskerroksessa? Missä mä oon? Mä oon kakkoskerroksessa. Mennäs ykköseen. Huhhuh. Taas tää sokkela. Kaikki ääniä kuuluu jatkuvasti. Joo, tässä on kyllä hyvä äänimaailma, mä tykkään. On eloisa. Tai sitten hyvin hyvin kuollut. Miten sen haluaa ajatella? Tulis mä nyt vaan johonkin samaan paikkaan? En tiiä. Tääkin vaikuttaa siltä, että mä oon täällä jo käynyt pyörimässä. Mulla ei pitäisi kaiketi olla mitään kiitemmeitä. Mulla ei oo mitään kiitemmeitä. Sulla on tallennuspiste, se juuri nyt lohduta. Ja nyt menee aikaa tähän pyörimiseen niin paljon, että palata siinä kohtaa, kun mä tiedän mitä tehdä. Okei, tulipahan heitittyä aika pirun pitkään, mutta tämmönen täältä löytyy. Kakkoskerroksesta. Käydäs kurkkaa, mitä me täältä voitais saada mahdollisesti. Olisipa nyt ratkaisu tilanteeseen, koska tää rupes käymään jo melko epätoivoiseksi. Hoi saakeli soikoinen. Hei! Ei saata. Mä oon ehkä liian lähellä tässä. Älä leviä. Come on. Hei, se sinäkin tuut sieltä. Siinä on vielä sen mönijät, hei. Pysy kaukana. Älä tuu. Sanoit, pysy nyt kaukaa. Saakeli. Huh. Okei. Okay. Kaikki kunnossa.